Tätäkin kuule. Piu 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 piu. Joo. Mitä hittoa. Mun mielestä äänet bukaa tässä, ei vittoo. Joo, nyt lähti äänet. Mitä taas? Vittu mitä se on. Ihan ja. Sillä näyttää Suomen tankki siellä äppällä. Joo siellä. Siellä tyyppi. Tää on muutenkin se ensimmäinen kerta, kun mä oon MVP:ssä. Tääkin Steam taakse. Mitkä katoilee? Äänet katoilee mulla ihan koko ajan. Joo, ne bukaa globaalisti. Joo, niinku ihan sekunnin välein menee pois tyyliin. Tuolla vasemmalla puolella siellä F-flagillä on tankki. Sit kans tossa meidän nyt oikealla puolella olis toi vihollisten mobile artilleri. Niin paskas. Toi ei niin surukka toi. Aa. Ei ku aa. Tää tulee. Me hävittiin tää taistelu. Mä tuon sen yhden hyppän pois. Havaa. Mitä vittua? Juos, juoksa vaan. Selvittiin. Niin. Junan kyytii kaikki. Anteeks. Mä tapoin sen yhden sen. Mekanik, mä sain semmosen tänne. Ei, tuolla on kaks tyyppiä. Oh. Mä tapoin. Mä oon junan kyydissä. Mä en huomaa tommoset. Ei kun se on tossa. Au, mä katon kyllä valot syt yhtäkkiä päälle. Ah! Okei, okay. Oi vittu se lensi jotain. Se spawnaa siihen suoraan. Okei, okay, joo joo. Kattokaa, mä oon junan kyydissä. En mä nyt ehdi, mä kuolen. Mä pystyn kattoo. Mä pystyn kuikata sen. Ja mä näen itse asiassa 1/3 siellä. Mä haluan pystyä siihen kanssa käymään. Vois itse asiassa mennä tän laaviin mieluummin. Vitu parvun on näköinen laavi kyllä. Niin onks se silleen, et se kun joukko olis aikana vietetään, niin sit päätään, eli päätään. Olisiko tää vaihto sulkaan, että mä olen niin vielä sillä? Mä en tosiaankaan tiedä, mitä harppa. Mutta ammuttiin snippu. Siit sun oikein! Se näkyy just ihan selvästi. Mitä vittua? Ei! Siit voi ottaa ton counterin tosta sivusta. Eikö se vaan puhukas? Niin. Vittu. Se alkoi sivut mullakin sitä. Vittu mä kuolen! Aah, nyt! Oikeesti toi counter pitää ottaa kokonaan pois, toi on niin shaibadaipaa. Mä tuon siihen Juhan kyytiin mieluummin, että... Sinne ei pääse antaa vuoksi vieläkään, joten tää on täyttä. Ja siis on tollanen pieni veturi vaan. Vittu. Ei, tää menee nyt loppuun, että se tapahtuu. Voit ratsasta tänne sillä aikaa tänne. Tänne Miganisipa polttuu takse. Voitais tuolla vaikka joo. Tuossahan se. Arvaan. Wiggle hit 2! Mä tiedän, se menee UAV, et pystykään sen tuhoon. Mä tiedän, katsos niin tuhon luote. Tässä on mobile tiller tuhon, mä oon poimittu tässä. Mikä toi on? Virus hävittää. Mä... AAAAAA! Ottanut 6 kamakkeja oikein noista vitun explosiveseista. Mikä me vittu nyt tampuu? Ampuu sieltä mobile arvoa. Okei, no mennään sit matalemmalle. Kato heti. Tullaan alas. Kaikki amppaa meidät. Tankki! Mä en pääs pois tätä altaa! Mutta toi vitun tankki ampuu tuonne paniikkiin kerran oisesti yhä raista. Mikä vittu meidän osu? Tankki? Tankki? Sit osu meidän se tankki. Mennä... Miten menee? Tää samaa. Hyppää ulos! Mä en kerran edes itekään. Aa, niin se mä en nähnyt sitä tosta. Se oli pimeä kulma. Nyt ei pysähty tää juna. Se tuli niinku tien päätteeseen. Päätteeseen. Nyt mä koitan, en mä pysty saunan vielä. Nyt on nyt tein. Eihän Tapio ollut tossa pelissä mikään tärkeä. Voi vittu, nyt pam pam pam! En mä nähnyt sitä junaa, mä... Onks ne nyt tossa helaa? Joku puhuu jotain taviksista, mä... Tabulaattorin ampulla junaa. En tiedä.
siis mikä on caps lockin yläpuolella. Joo, tiedä. Eihän se oo sille pelin mitään käyttötarkoituksia. On, voidaan voi. No voi vittu. Laser pysyt enemmän. Tässä on mikromassa kolme paikkaa, mutta vaan kaks. Joo, se vissiis kolme, sit sä pystyt spawnaan niinku sit laskuvarroon siihen. Mut tämähän on ihan hyödyntä, ei tässä oo mitään. Onks tässä joku tykki muka? On nää kaks mun konekiväärin. Ihan hyödyttömiä. Ja sit kun vihollinen vallottaa, niin se lähtee eri suuntaan tai joo. Minkä näköinen. Se on niinku kinkkien. Kinkkien tota niin. Sitten on kinkki liipu tätä äkki nää. Niin kinkkien juna. Sen tunnu tankki meidän junaa kohti. Ei ampu mua. Sen tunnu tankki meidän junaa kohti. Se tulee sieltä. Mä lein pois siihen. Joo. Mä oon piilottaan toi nyt. Kato mistä te kois liipuja tulee nyt täällä. Palo nähä. Toi vittu joku spamista. Haluatko tehdä sille Anton jotain? Mä voin tehdä sille helppoa. Blä. Mitä komentoja näistä? Tiedäks vaan. Mitenkä ne tonne tankille liikille pitäis tehdä? Tässä mä sanon homma. Ei se tullut tehdä. Onks siellä tilaa? Mä tiedä. Täällä on 505 kutiin. Kato kohta vallaa tässä junaa, sit se juna lähtee taas järjestelmään. Kuinka saa vallattua, kun mä oon ihan yksin. Sen tankin, kun se oli tyhjä, koska logiikka. Oi, mä osun sun siitä, sä oot leirtää myös. Ahaa! Mutta ei ilo. Joo. Se huus meille pelit hyvin? What? Siellä on pitty, miksi ei tää spottaa sitä? Pelit meni hyvin. Niin. Juu. Okei. Okay. Ei pysty ampuun. Vähänkö kehari? On! Kissi. Näin on kulma kuule jää. Arto. No. Kuule mun äänen susta. Taas. Lähtee Igla. Osuma, avuttakaa! Ai mä osuin siihen, että liian. Ja ei tätä 10 kertaa sanoa. Headshot bonus. Oi, mammu. Lähti. Ei me pysty tähtää sille enää. Se oli viimeinen. Joi niin. Se vaihtui se heti, niin kuin mä tiedä. Paino, spämmi varmaan liian paljon. Enemy gunship apau. Kyllä niin on komenta mieleen. Täällä on beaconi asennettu. Onks beaconikin täs vielä? Mitä ne spa... Niin sen spawnin beaconi. Niin spawnin beaconi on niissä sama ongelma, että se hyppää laskuvarjon pääsee jollekin ylimääräisen korkeamman tason. En tiedä, olen vaan spawnannut junavaunun sisällä sellaisen. Tässä lentämään. Joo, ja jaa. Te pelaatte vieläkin ihan saman sen. Beeeerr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 r
Tästä on luoteen. Mä oon tän aseissani, mutta mulla on torchi tiri. Mä hyppään ulos. Mä en käy pitää. Se on vihollinen. Ja siellä on tankki. Joks Juha on level 10? En. 8 mä oon ottanut jälkeen. Mä oon teet vastaan. Vittu! Joku tuli mun takaa sitten. Ammu yhden sieltä puoleen. Käänny toiseen puoleen. Sitten joku tuli sieltä toiseen. Kiitos. Otan toisen kitin. Tai merikin kitin itse asiassa. Tammutti taas. Sieltä sun takaa, teidän takaa siitä. Ja sit tankki siellä lisää jo, niin se ampuu mut nytten. Mä en nää. Ja mä oon ihan kuollu. Mä en nää mitään oikeesti. Siinä se. Tammuttiin T90.
piste me, että mä oon teet vastaan. Sitten sitä paljastetaan. Okei, kiitos Anton, kun erätit mulle kuolemaan. No, se oli just se meni silleen, mitä mä luulinkin. Hyvä, että se onnistui. Nyt sain DR. Nyt lopetan Rekolin käytön. Voisin vaikka... ...elää insinööriä hetken. Äänet on... Hei vittu, kumpikään teistä nyt on spamnannu. Mä oon läsnä. Vittu äänet. Mä oon mitään ääni olisi tässä pelissä. Spamnan joku. Joo, ei mulla. Okei, mä luulin, et se counterista asu. Haista Juha kakka. En kuule nyt mitään. Arto katolla. Okay, kiitos. Kattokaa, että Juno taas liikkuu, kun se on vihollisilla. Se on vaihtu suuntaan. Ei vittu. Nope, very fucking bad idea. Haista kakka. Joo, kun se oli aluksi mua selkäpäin. Ja sit kun mä olin anottanut se animaatio, niin se käännyit vielä. Hirvet selitys. Se on kuoli siis tarvitse. Ihan oikeesti, toi on niin paskaa. Se on aina, jos joku juoksee nurkkaan, niin se, siis se pitäis heti jättää. Tää on niin huono tää puolustusjärjestelmä tässä näin. Jos niinku olisi ollut BF3, niin mä olisin sanonut frontstabin tai pitchläpättyyn. Aa, vittu se noussi, että helvettiä! Ai niin, nää DMR-ratkin on täysin hyödyttömiä. Pitää joku 5 patia ampua naamaa, jos kuolee. Hei, tää on vihollista. Mitä? Tää on vihollista, että tää on supply drop. Eiks mä hyödytä siitä? Mä ajattelin, että se ois vähän niinku tuhottu. Saa hitmarkerit, se antaa olla. Sä mä enää saa hitmarkerit. Onks tässä kolmat paikkaa tankkeelle? Ei, mutta tässä pystyy unlockkaan sen. Ei oo. Minkä pystyy? Kairauksen. Unlockkaa. Tankki sun takana, voi vittu, hyppäsi just tulos. Kiva pakitus, Hermanni. No just. Kemo on nyt ampuu? Mä en tiedä. Mä edes pysty spawnaa sen. Okei, okay, mä pystyn. Okei! Kiitos Anton, kun haluat ampua sen vitun imitrianin siinä. Älä itke pieni lapsi. Mä pystyn elvyttää sen. Antta, sä oot ruma. Mitä vittu? Sä tapoit mut. Miten sä tulit kuolle siihen? Mä voitais vallottaa tois loppuun! Mä oon käyttää sitä meidän asemaa sitten hyödyksemme, mutta ei nähnyt meitä jotain, kun sä pystyt tuottamaan. Oikeesti. Tää on niin hyödyttömiä laitteita. Vittu! Ei kunnari. Eli vaan pillit pääsää. Taas mä kuolin. Joku on merkannut, mutta katsoa karttaa. Niin jo. Se on se... Commanderille annoi... Anto tapon sulle. Sä oot tällä hetkellä tankin kohdalla. Mä oon muuten... No voi helvetti! Hyvä Anton, kun sä niinku tuut mahdollisimman lähelle mua silleen, et mut tuhat toista sekana. Mitä vittu jo? Kai yrittää pitää sieltä keinoin selityksiin. Ui, se osui sen silti. Sä tipti flare, sit mun igla lähti vittuun. Lähti se uudestaan. Blokkasin sen uudestaan, niin sit se osui siihen. Tällainen range on kyllä ihan olematon tän mobile artillerin. Sitten niinku 10 metriä eteenpäin ampuu. Tää iglahan on vitu kätevä. Vittu ku kutittaa saadaan koko ajan. Anna mun turunit saatanan Anton perkele pitkä. Mä oon tajan puolella. Mut
siis tää iglan kätevä, jos pitää mukaan pitää se lokki. Niin jos joku helikopteri... Onks tää perhonen, eikö se joku lepakka? Niin jota... siellä on joku hyvin korkealla ilmassa, nopeasti pitutaan, mutta... Joku on hyvin korkealla ilmassa kopterilla, tiputtaa flaresit. Sit vaan rauhallisesti jatkat sitä lokkaamista siihen... siihen helikopteriin. Ja sit kun se flare ja se vaikutus häipynee, niin... häivenee, niin tota... Sit se osuu siihen... Mitä kävi? Osuu siihen, niin se... Katso sun peli. Crash. Kattokaa mä rajoja tänne. Näin jotain rajoja. Joo, kun ne rajat jotain. Niin. Mä tippuu vaan vittu... kivi mun päähän. Tässä tiivissä on tullut kiitiin. Hienoa. Hieno, hieno, hieno. Mikä tää on? Ei. 1/20 se on niin just. Joo, myös rajat sen avulla. Okei, mitä mun pitää hintaa? Okei. Mihin kue on hävinnyt? Mä oon muuta... Piloita on. Niillä on ongelmia, että peli pysyy käynnissä. Miten nyt jos se tankki muuttaa? No, ainakin keskitty muu hetkessä aikaa. Squad order bonus 250. Nous. Pikkuhiljaa. Sain 700 pistet siitä, kun mä tuhasin ton tankin. Pääsin takas. Mitä se kiihdyttää? Okei. Tum! 2 tappoa, muuti killit. Joo, siis 2 tappoa. Tää igla on OP. Tehkää OP. Miks, niin no, miks sä meet sun aliehkeihin? Miks sä meet mun vehkeihin? What? Reilu, siis heittää ulos. On Anton hausaa, kyllä. Hausaa. Hauskaa. Okei, okay, oli rauta. Siis tää on Crashen useimmin tää julkaistu versio, kun toi beta. Oi, mä oon päähän. Okei. Okay. Mulla ei oo paitsi 2 kertaa, ja senkin johtuu vaan myös tän servusta. Ajattis tankki. Mä oon joku 4 kertaa Crashen. Niin, joo, just. Se tekee vaan 21 damagea. Ihan raudista vaan. Mikä sen sit muka tappaa tämän oma? Tää nyt hermoinen kulvaksun piippu kääntyy. Mitä vittu? Missä se toi nyt? Onks se katsotaan? Se on tossa alhaa. Noin. Mä oon taas sen kanssa. Hyvä. Koita panna Switch Steam, ainakin pääsin tänne. Ei onnistu. Koita myöhemmin sit. Ammutaanko? Joo, ammutaan niin. Tulee tuolta. Tulee tuot sitten. Noin. Ui ihmet. Jos avut. Siis mikä ohjus se nyt on, kun se menee tolle itestään? Lavi. Lava. Yes, lava. Tupla vielä. En kerennyt painaa F. Mutta se on muutenkin ihan täyttä paskaa, jos se muka saat sivukuulutuksesta counteri. Vittu mikä kaahari. Reti tuli tänne. Heti päästä tänne. Se oli kun toi piti eka tapahtua. Jos mennään tänne muuten. Antaa kaahari ajaa. Siellä on tankki täällä. Ja me lähettiin kikeä täältä. Mentiin G-lle, kun sitä meidän pitää pidetään. Meidän seinä pelkän hyvin. Lavi. Meillä on 12 lavi, mitä helvettiin? Siellä on F-lä tankkiin mikroon. Tämä on meidän vieressä, meidän vieressä. Missä se tyyppi on täällä? Ei tässä ollut ikinä tyyppiä, sitä mietin, mitä vittu tuu tänne. Niin se auto meni. Se on vaan jatko matkaa. Vittu tuolla scout, jos minä on pistä ikinä. Hyvä sitten. Pistetä! Pistetä! Scoutti ammusta! Se pysy ulos. Tyhjä scoutti! GD, ei mitäs tuota. Toi tankki tuolla ampui meitä. Digitation
Tuo sit ilmeis ammutaan eteen, se ei uutta. Squad spot bon. Tää kuolet ihan just. Haluut sä kanssa? Se ei oo yrittäminen korjaa sitä. Joo. Mä tuhosin vaan sen hävittää. Joo, nyt kun mä oon taisin pelastaa se A. Mutta tuhosin sen, siis tapoin niitten korjaa. Mitä tapahtuu? Korja loppuu. Eikö, mitä? Minne se meni? 32 sillä tankilla ihan hiparat. En mä pärjää tarvitse. Korja loppuu. Hyppäs pois. Hei, kuka tuli siihen tankkiin? Ah, kiitos. Mä otin spottaus homma. Fuckers! Kyllä vehicle dominoi edelleen tätä. No jaa, mä ainakin saa pidetty noin. Vitun saatana, vitun gunshipi. Noi noi noi. Ilmailu ajoin, niin mä vaistin tää sun päästä tankissa, mutta tehdä mitään. Mun mielestä nää on paljon hauskempia tässä on BF3 nää tankit ja muut. Ihan hyvä. Kyllä nää kaikki tuntuu paljon paremmalta tässä. Objective buttfuck, mitä helvettiä? Please. Sanois toi buttfuck oikeesti? Please. Mikäs se oli? Tuli katolta. Mä en aina puskin niin paljon kaikkia antitank-aseita insinööreille. Ja Rekonin C4 kaikkeen, se on aika balanssit silleen. Kaikille ei vaan oo vielä niin. Voi kaikilla... No, minut C4-lastettiin. Tää on just niinku, ei pysty menee tänne ulos, koska sit alkaa heti massiivinen spämmi minun mua kohti. Eihän teillekin huomata ollenkaan. Ja sit kun me menee suojaan, niin sit sieltä tulee joku vitu random herra ja pistää sen C4-lasta muuhun. Koska kukaan ei halua tulla mun mukaan sinne. Miten ne oikeesti saada mukaan? Varmaan tuo katolla on veikkaus. Niin jo. Okei, mikä vittu se on? Yks taas lavi. Mistä? Ah, paska! Nää puu katolti joo. Ei ampu, kun yks oli tässä kontissa, mihin sai ovet kiinni. Ai jaa. Joku pilkki menee sinne vaan piiloon ja ampuu, että on rakennettu. Tää näkyy tankki, nortissa. Aalla ja C-llä päin siis. Oikein vielä. Ai, mitä vittu, mä näen yhden niistä. Ai. Mä näen toisenkin. Mä kolmas, no tossa, missä on kolme näytti vitu rinkula juttu? Missä nakaa liian lujaa. Pysähdy, mä korjaan. Päästään nopeammin takaisin taisteluun. Äänettää taas, tuli takaisin irtarviin minälle. Mä sain 3-2. Siis paunaa. Hieno. Ei krässä mitään tadia. Mikä? Joo, mä en tiedä. Gunshipi varmaan. Artoissa hyppät pois siitä. Se oli artillery gunshipi ja kaikki singlet ja kaikki. Aha, se 130. Joo. Mitä tossa? Vittu! Sen Sonist Commanderista. Aaaah. Commanderi pistää sen. Niin meillä ei oo komentajaa. Ei vielä. No niin, Arno, lopetan kaikki. Joo, minä tappaan se gunshipi. Mä voin tuhoa sen gunshipin, se tuhoutuu ihan just. Mä nyt päättäisin. Mut te vissiin saatte ne tapoksit. Katmeenpä sinne ylöspäin nyt antoo se gunshipi. Eikö se tuhoutu, ammutaan tää tästä. Joo, niin pakita patuu. Patuu tota niin, tästä ohi. Oho. Kiitos. Mä tuhoisin sen jo. Jee, 18 killaa siistä. Ammuttiin, siellä on alhaalla. Mitä sä teit? Oliks sinne? Mitä? Sain killaa siistä kaksi. Sori, se näkee noin, vittu. Olet sit siinä, mä oot sit tommonen kanssa kampaa. Headshot bonus. Mä ammuin tankin, mä menin siellä jotain päähän, kun mä kas.
on kaverikin siellä minun omasta. Tuolta on tankki tästä. Tankki? Aatko tankki siellä kaukana? Noin. Vähän bugaa tää peli. Kaikki räjähtää. Tankki yritetään... Voi just sanomassa, kun se tähtäis teihin. Mitä ei ole liian matalalla. Kaikki räjähtää, että jää tuolla. Niinku ilmaa. No toi vitun punainen tankki, ei punainen, sininen tankki yrittää tuolla pyyvynä kaikki. Mä en osu siihen, mä oon niin vitun hyvä. Nyt mä kyllä osun. Jep, osu mä. Sekin osu muuhun. Se on aika tarkka tankki, mä en tajua. Se on aika vitun tarkka tankki, mä en nyt. Meillä on fallbackia tästä taistelusta. Ja grässäs. Okei. Ne vois korjaa naisen kanssa. Meillä kaikki vilkkuu tankki tästä eteenpäin. Joo, se on vitu hieno peli. Blim! Kuulin, niin sut kävi. Ai, se on hieno. Noin uudestaan. Tän pomppi. Jotain kaatuu kaikilta pöytässä. Tää ei toimi vaan vielä kunnolla. Kaikilla. 25-23 nyt. Siis niin. Jos sanoo just... Antalla. En jaksa toista itseni. Eikä... Ehkä... Ei vai. Ei jaksa. Ei kiinnosta. Taistella. Itkeä. Yhittää kanssa. Ne tulee toi jälkeen tässä. Joo. Joo. Livestream oikeastaan semmoinen. Mikä toi on, kun mitä tähtää myös? Se kuoli, se olis meidän vieressä. You cannot join a server, but ei, you're already playing. Mä pelaan näemme sen parasta aikaa. Helikopteri ampuu meitä. Mä... Eikä se paljon meikä osu tosta. Se on menettänyt siihen vitusta. Osu siihen, yes. Otani ohjukseen. You have been promoted 9. Mä oon tullut sitä kiinni. Joku Joni jää vai jälkeen. Vittu. En kämpi koko ajan jossain tankissa, ei vittu. 120. Vittu. Ei vittu oikeesti, ei vittu oikeesti. Mä vaan iskoja tankissa, kun on vitu matkeja, ei vittu oikeesti. Mä en kuule yhtään vittu. Niin, no, vaan ite pillittää siellä heti, kun sanoo jotain vastaan, niin saa kapin lisää. Kato. Se on sitä pakittaa. Täytyy vetää tää korjaa asennus. Ei se oo. Tää on tota Dicey League. Niin Toni ja Tommi on molemmat tulla 7. Pelaamaan. Ei. Vittu tää tankki! Me hävitään tää taistelu. Hyppää ulos, juoksi. Tee. Hei, se on disabled. Me ei hävitty, hyppää sisään. Ota main otani paikka. Ei mun muukin tuli korjaa. Mikä nyt mä tuon hyyti ylös? Katolta. Teitä ampuu sit toi mobile artilleri ja täällä on vihollisten tankki täällä kykylällä. Mitä mulle kävi? Mitä sulle käy? Mitä sä teet? Sä ajat koko ajan vaan. Se niinku... Se... Mä ajoin eteenpäin, se jotenkin räjähti eteenpäin. Mä törmäs sen. Tuli ilmasta. Minä en tiedä, minä en nähnyt tuollaista. Mä vaan luulen, että... Se on ihan kävistä. Miks mä ajoin? Eiks sun pitänyt ajoin? Mä voit sen. Ihan tommos derpäin, et sen. Kuka ajaa siinä vai ei vittu? Niin, saatteks te hei nyt ton tankin? Jos te engageatte sen kanssa, niin mä voin tulla sit sitä pyllyä ampuu kans. Mikä tankki missään? Tuolla... Tankki täs kukkola oli, joka ampuu teitä. Mä tiedän, täällä on 3 tankkii. Pakita helikopteri ampuu meitä. Ja takanakin on mitään. Joo, no, helikopteri on ottanut pahasti hittiin. Tuhoutuu ihan just. Yes. Vittu mä korjaan sitä. Mä angstein mä korjaan. Tarin. Okei.
Tankki, toi vitu sininen tankki, toi ärsyttävä tankki. Osuiko siihen? Ei. Joo, okei. Okay. Pysykö nyt? Suin. Joo. Näkyy oikein sitten. BF3 ei näkynyt. Pysykö pois sitten? Teitä mobile artilleri tuhosi minut. Tai nyt tai kun mitä viite, että päässyt eteenpäin. 283 megaa viottumusta BF4 Digital Deluxen version pelitiedosta. Mä toi sammut vasta tankkii. Spottaa. Meillä on oma tankki siinä takana. Joo, ei se haluaa ottaa. Help us, your motherfucker, Ike Stoney! There's a fucking tank over here! Fire, hyppää ulos. Ei se, se Kari. Mä en tiedä mikä se tilanne on, se on vastakkaisen tankin kanssa. Niin mulla on nää suuntuiset tässä. Ei mulla käydä missäisiä. Ei nää mun ainakaan. No, kenen sit niinku, on? Tää oli se yöräämä. Niinku mitä? Ne se on mun tankki. Mä oli istun sinne. Mulla oli toi turretti juttu siinä, vaikka mulla ei oo mun mielestä unlockattuna paljon mitään. Ei oo mullakaan. Mitä tästä jo on? Tää yhtäkkiä on ilmessä nyt sitten. Jos on, jos sä oot unlockannut sen aikaisemmin, sit se automaattisesti ei kyppäny sen, koska sulla on se petässä. Niin tota, sit se sitten nyt on. Siitä. Niin. En tiedä mikä. Hävittää joo. Mä ammun sitä iglan nopee. Okei. Okay. Okei, okay. Mä hyppäsin just niinku ulos siitä. Ai, mä voisin ammua sitä tankillä. Sitten heti siellä pystyy päivitys. Tähän peliin kannattaa katsoa jossain vaiheessa, että toi teille kertoo, onko se päivitys ladattu. Joo. Korjaa päivitys nappeita varmaan painamalla. Joo. Sitten jos kaatuu, niin mä katon noin ilmasta. Kuoli. Kansas kill 93. Mutta ei kantaa äskil missään muualla kuin Skorre Gordissa. Kanee paskas kenttä. Niin mulla mennäs. Mennä vaan tänne kello 12. Nyt kato sä joo. Se on merkki siitä, että se crashaa. Ei nyt kyllä ryhmitä tästä takaisin. Se on koko round. Joo joo, se on koko roundi ollut tämmöstä. Kyllä musta tuntuu, että mä menen kokeilemaan huvikseen toista serveriä häkkiä. Teettekö? Raitetään. Me joka hävitä tavoita. Oikeesti. Ei yhden yhtään HC-serveri. Onks ottanut advanced settin, kun sieltä tattunut? Joo. Joo joo, okei. Okay. Osuma tohon scoutin. Tankki ei... Onks ei se? Mikä tähän osa? Ihan se sinun vähän kovempi juttu. Kovempi patseksi. Tästä on infantry, mä voin pelkää, että se onko sen edelleen. Joku on meidän takana. Ah niin onkin, mä näen. Siinä on se neljää. Siellä oli toinenkin se tappu, mut... Hitoks sä, sä ois tuon vähän niinku... Mä kerkin elvyttää sun. Se on mua lähempänä, ihan sama elvytä. En kere. 0/10 pelaajan servu näyttää, että full. Onpa tosi reaaliajas. Tähän mä tuun sama servu kuin te. Mikä muu vaan, saatana vaan kämpiä. Vittu, mun teki voi tulla tuhossa. Me ollaan niin kaukana. Se on aika vierasteita kyllä. Se on niinku ihan siinä. Se on. Se on sen ja E, vai onks... Niin sen ja E välissä. Siis, mikä siellä on? E, kun se on toi Aikstonin, joka on siihen vieressä. Okei, okay, ja me kyllä siis varmaan pystytään täällä kuitenkin loppuun saa. Mulla voi tähän ystään hävitään. Nyt se tulee teistä. Aja vaan ala. Mitä teillä on, ne saa myös noihin aluksiin. Joo joo. Tankkeja ja kaikki. Mun mielestä eri siis niinku... Ei oo, ihan näin. Siellä on Black Shark Camo. Se on niinku vaan näihin... ajoneuvoihin, näihin transportteihin, näihin. Te ei pystyä taseisiin. Mä oon mun jamali. Siinä on, jos on pain, sit se pystyy niin, laittamaan aseisiin ja esineisiin. Okei, mutta... täällä on vihui. Sitten puhua. Mä oon mun jamali. Muuten sen... Kuuli jotain tammu. Sen nimi oli jamali.
B-lähki. Jaa, PC-engagea sinne. Mitä vittu Anton? Miten? Leenat täällä ympäri kohta. Tää maa on ihan tuhonsa, että se tosiaan kyllä on. Jotain ihan vitun tuhonsa. Tää on siisti itse. Tää tulee eräs tankissa. Eiks tää sama mappi oo tossa Bad Company 2? Siis tää on hyvin samannäköinen kartta kyllä kuin Bad Company 2 oleva. Mä pidän maa mun sen ette ose. Joo, no mulla on sitten playerit, mä aloitan se. Nois olla. Apua! A minä pääsen sisään tänne! Ei. Nyt joku auttaa tää jotain. Me hävitään tää. Mä oon teen vastaan, koska liian lähellä loppua ei voi vaihtaa. Kato, ei ketä auta. Mua ammutaa! Sit kun mä en tee mistä? Mä voisin yrittää korjaa, mutta sä et eteenpäin! Tapetaan nyt. Mä en tee mistä pitusta mä ois pittu ammutaa? Muista se on helikopteri. Se tulee tuolta toisesta suunnasta niin selvästi. Tää vittu. Jee, mä voitin. Jee! Se on sitä vitun 800 tikettä paskaa. Aika jännää, 0-0 tappoa, mutta mä sain mun expat. Mieli on sillä, mitä mä sanoin. New person mä sain record. 80 mainin. Mä sain 16 roadkillsia, mitä vittua? Ai niin varmaan, että tiputin niitä saatanan koptereita, kun ne hyppää ulos sinne rähtäneiden vieressä tälleen. Mä missä lukee sen roadkillsit? Tossa lukee, kun mä oon update, mä oon divisioona kolmosessa, squad scoressa. Suomesta. Siis Suomesta vaan. Siis mä en ymmärrä sitä. Mä oon division, division kakkosessa. Mä oon kutosessa. Ykkönen paras. Siitä riipputettu alueesta. Ja sit siellä on, mä en tiedä paljon siellä. Mut mulla on division 6 sijoitus 6 handgun skilleissä. Aina mä saan mekaniikon tolleen insinööri, mä ikinä sitäkään kattonut. Eiks nyt topi?